Moi, se oli Sessu Petschops täällä ja tosiaan tervetuloa katsomaan uutta videota. Ja tosiaan täällä on tänään minun pikkuveljeni Julius. Sano hei Julius. Moi. Mä pitäis sanoa hei Julius. Hei Julius. Tosiaan varmaan moni tietääkin, mulla on 4 pikkuveliä ja tässä on yksi heistä. Ja tosiaan tänään tää video on tehty yhteistyössä Tokyo Treatsin kanssa. Kiitos ihan super paljon Tokyo Treatsille. Lähetitte mulle tän laatikon, eli tosiaan tää laatikko on saatu. Mutta joo, tosiaan tätä laatikkoa on täynnä japanilaisia erilaisia herkkuja. Me ei tiedetä yhtä mitä siellä tulee, mutta siellä pitäisi olla ainakin yksi limsa, sitten ton sipsejä ja karkeaa. Mä oon aina halunnut tollasen. Mä oon joskus kattonut, tiedätkö kun noit voi tilata. Joo, voi tilata. Niin mä oon aina halunnut. Just tähän, niin tosiaan niin voi tilata kuukausittain tällaisia Japanin herkkulaatikoita. Ja jos sua kiinnostaa tilata, mä jätän linkin tonne alas, missä te voitte käydä tilaamassa omat Tokyo Treat-laatikot. Ja ne vaihtuu tosiaan joka kuukausi. Joo, nyt mennään. Mua jännittää sikana, mitä kaikkea siellä on. Ja yksi mikä mua vähän huolestuttaa on se, että kun mulla on näitä allergioita. Noissa lukee vähän huonosti, että mitä ne sisältää. Mä toivon, että mä en tukehdu tämän videon aikana. Nyt pidemmittä puheitta mennään suoraan maistelemaan näitä Japani-herkkuja. Tässä on tämä laatikko. Ja tää on mun kauhean söpö tämmönen karkin kuvia täältä sivusta. Ja sinne vaan aina lukee kussa. Tokyo Treat. Tää näyttää cool. Okei, täällä on kerrottu paljon näistä herkuista. Okei, se on ihan positiiviset. Vähän kerrotaan näistä. Tää näyttää mielenkiintoiselta, wow. Täällä on siis tosiaan näitä herkkuja ja voi vitsi, tää on pokeja, chocomint pokeja, chocomintit. Tää on ihana tää laatikko ja siis minttusuklaa on kyllä hyvä ja pokit on hyviä. Tarvinkohan mä mun LPS-saks tähänkin hommaan. Täällä on 2 tällaista. Tää on ihan sunan sinisiä. 1, 2, 3. Tää on hyvä. Johon sä vielä sitä kerran maistaa. Maistuu minttusuklaata. Tai keksi ei kyllä maistu hirveästi mieltä. No. Tää on kyllä hyvä. Onks kiva katsoa, kun me syödään ruokaa? Mm. Okei. Okay. Mä haluan ton toisen. No et saa. Ne on hyviä. Minä en anna näitä pois. Mikä on arvio mulle? Siis asteikosta 0-5. No, ehkä 4. Mä sanoisin kans. Tää on kyllä tosi hyvää. Kyllä mä noin kaikki syön ihan hyvin. Mä tykkään kyllä mintusta. Joo, toivottavasti että mä saan hirveästi sipsejä. Jumma valitsi meille seuraavaksi tällaisen herkun, mulla ei ole mitään käsitystä. Mä katsoin eka, että noin ottaa jo Pokemon. Jotain kaloja. Okei, sä saat kyllä aloittaa. Tosiaan tämä herkku täällä sisällä näyttää tältä. Mä en tiedä. Tääkin tuoksuu kyllä mintulta, mutta sä saat purasta siitä. Tyroksilla. Tämmönen, siis syönenkään nyt jotain siivousvälineet, musta vähän tuntuu, että tää on niinku saippua ja styroksia. Kuka ostaa tämmösiä? Ei se kovin hyvää on. Ei vitsi. Mä voin syö sen loppuun. Syö vaan. Otetaan, no, tää on paljon parempaa, kun niinku ottaa tästä tälleen kuntoon. No se on vasta minttutöhnää sen sisällä. Joo. Olipa raikas suu ainakin. No, mikäs on sun arvio tosta? Ehkä 3. Tai 2,5. Sanon, no ei se kamalinta ollut, se ei hirveästi maistunut miltä. Mä sanoin, että ehkä niin kuin 1/5. Varmaan on pahempaakin, mutta niin kuin kahvi parempaa. Seuraava herkku, mitä maistetaan, näyttää täältä. Ne on ilmeisesti jotain niin kuin sitruunan makuisia. Sä ja? Mä laitan tän tänne. Sitruunasipsejä. Et sit heistä. Sitruunan makuisia sipsejä. No siis tuoksuu sitruunalta. Mä en uskalla maistaa. No siis. Okei. Okay. 1, 2, 3. Miksi mä en ottanut sitä juuri sinne? Joo, ei. Kiitos enää. MP? 0/5. Joo. Samaa mieltä. Otan tämmösen tähän väliin. Tää oli oikeesti hyvä. Mä oon varmaan niinku paras ensin. Sun vuoro valita. Ei! Tämän näköinen suklaapatukka. Ainakin tää vohvelia ja suklaata. Ja tiedätkö mitä nämä tyypit on? Jos ne, jotka tietää, niin kertokaa ihmeessä. Mä en tiedä.
siis... Ootas nyt. Loppumaku on vähän. Mun mielestä on hyvää. Ota vaan lisää, jos haluat. Mistä se maistuu? Maistuu hirveän tutulta. Mun mielestä maistuu vaan mansikalla tosi paljon. Siis tommoista mansikka vohvelisuklaata. Mikä on arvosana äskeiseltä? 2. No joo, ehkä 2.5/5. Se on ihan hyvää. Mä näyttää tosi pelottomalta. Mä niinku... Mä en tiedä, mä en halua ottaa vielä näyttää tänään. Seuraavaksi me valittiin tällaiset vesimeloni karkit. Siellä on se, että jääkarhu. Tää on niitä sisällä. Elintarvike. Maku. Värikaineet, asiat. Tuoksuu todella vahvasti. Tämä tuoksuu todella vesimelonilta. Otetaan sitä Jullea. Nää oli kyllä hyviä. Näitä lisää. Haistapa niitä. Tuoksuu aika vahvasti tuo vesimeloni. Juu. Tää on tuttu haju. Se on siis vesimeloni. Aina on. Mä en tykkää vesimeloonista. Noin. Sun vuoro valita. Chocolate. Taas vesimeloni. Jullo valitsi meille tämmösen. Mä en tiedä, onko limsa vai mehu, mutta vissiin taas vesimeloonilta pitäisi maistua, jos on tämä maku. Se on limsa. Yleensä tuolla on vähän kuollut. Tuo on ihan hyvä itse asiassa. Arvaa mitä muuta, me jäädät äskeisellä arviota. Äskeisen arvio on 1.5. 2. Tää maistuu ihan samalta kuin niin jos sä vaikka niinku tekit haarukalla vesimeloa, niin sit sieltä tulee sitä nestettä. Tää maistuu ihan samalta, mutta vaan hiilihapolla. Tää on ihan hyvää, vaikka mä vesimeloista tykkään, että se on niin mieluisa maku. Tää on ihan hyvää. Mä sanoisin tuolla vesimeloni limsalle arvioksi ehkä 2. 3.5. Valitse paikka. Seuraavaksi. Mä en muista mikä hyvä nimi on, mutta on tällaisia. Tää on söpö. Siis tää tuoksuu kyllä niinku hyvältä. Tää on niinku vanilja ja... Tää on kyllä hyvää. Maistuu ihan joulukalenterin suklaalta. Tosiaan kun tällä arvioiksi on todellakin varmaan 5/5. Siis tää maistuu ihan joulukalenterin suklaalta. Pussillinen joulukalenterin suklaalta. 4/5. Tää on kyllä hyvää. Mä otan karrisipsejä, mä luin. Ja on karrisipsejä. Siis karrilta tuoksuu. Toi tuoksuu musta ihan hyvältä. Okei, no joo. Siis tuoksuu karrilta. Mitäkö mä tätä maistuu? Kun on niitä semmosia... Mitäs nää nyt on? Niitä mäskarkkeja tai karkkeja, missä on se sellainen suolainen sisus ja sit siinä päällä se suklaa. Tää maistuu sieltä suolaiselta osalta siitä. Tää loppujen lopuksi, sitten kun suolatikuilta. Niiltä tää maistuu, suolatikuilta. Siis on ihan hyviä. Ei mitään laittamista. Ensimmäinen hyvä sipsi. Mikäs on MP? 5/5. Mä sanoin, että... Mä sanoisin, että ehkä 3/5, mutta oli ihan hyvää. Loppu jättää sipsilinjalla. Mua pelottaa tää. Veikkaan. Poi. Caramel corn. Mä luulin, että nää on niinku juustonaksuja. Mitä? Tästä vaan. Poppareita, niitä Elmurin poppareita, tai mistä sä toitkaan sitä. Niin nää maistuu vähän. Tää mun mielestä maistuu vaan niinku makealta. Ei kyllä. Mä sanotaan niinku makealta maissinaksulta. Ei hirveen maukas. Mikä MP? 2/5. Hieno näköinen. Avaa vaan. Mikä olet? Oho! Aha, mä tosiaan mieleen, miltä tää maistuu. Tää on tosi tutun makunen. Miltä tää maistuu? En mä muista. Tää on niinku... Siis mä en saa päähän miltä tää maistuu, mutta siis tää maistuu niin tutulta. Soda flavor. Mä tässä ei lue niinku minkä makunen soda. Mikä arvosanat? 5/5. Mä ajattelin silti, että 4/5. On se silti hyvää. Seuraava herkku, mitä maistellaan tässä. Haluatko maistaa? Vaikka. Tää on niin tohme, että ihan irti täältä. Kattokaa tätä, tää on tosi herkullisen näköinen. Hyi! Hei,
Yeah. Mulla ei sanoa sitä palaa irti, tää on niin sitkeätä. Tosiaan tän pitäis olla niinku merilevää maustettuna wasabilla. No hyi! Tosi nam nam. 0/5. 0/5. Yeah. Siinä on taas sipsejä. Jotain tällaisia peruna... Plastuja. Niin. Oi, tää nyt on hyvää. Sitä tuoksuu sipsiltä. Joo. Okei, tää on vähän pettymys. Tää on myös vähän tämmönen styroksiruoka. Tiedätkö, kun on niitä sipsiranskalaisia tai semmosia, jo saatu yli jostain Lidlistäkin, niin nää on vähän niinku semmosia, mut vähemmän suolaa. Ne ei tee nyt pahakaan. Mikä on arvio? No, siinä mielessä maksoi mulla 5/5, mut mä sanon 6/3/5, koska näissä maistuu edes jotain. Kyllä on sen verran hyviä, että me koko ajan molemmat otetaan vuoron perään tästä. Kyllä mäkin sanon 2.5/5. Kyllä ne oli ihan hyviä. Tommosia aika perus. Tää näyttää todella epäilyttävältä. Siis tää on keksi. Voi sisältä pähkinää, joten vain Julle maistaa tätä. Onko se hyvä? Silti sä syöt sitä. No, Julle, mikä on tee? Nato umaito. Mikä tää on? Tää näyttää niinku sipulirenkaat, mikä on tehty tällaiseksi patukaksi. Tää on joku tämmönen nato. Mä en tiedä. Tää on tosi tulista. Seuraavana vuorossa on tällaisia. Tällaisia. Nää on vaan niinku riimisiä. Tää maistuu aika paljon semmoista sitä riisikakkosipsiltä, mitä mä maistoin silloin Kassun kanssa. Mä en tiedä mikä tää maku tässä on, mutta tää maistuu vaan niinku pohjaan palaneelta riisiltä. Joo, no mikä sun arvio tosta? Joo. 2/5. No kyllä, 1/5. Ei tää kovin hyvä ollut, mutta ei sen maailman pahintakaan ollut. Toineksi se viimeinen herkku näyttää täältä ja tämäkin on jotain suolaista. Arvaa mitä ne on jo nuudelin palasia. Kuivia nuudelin palasia pussissa. Sinäkin maista. Joltain kastikkeelta, tai siis semmoselta maustalta taas. Siis nää maistuu ihan noilta äskeiseltä riisihommelta. Nää maistuu ihan samalla kuin nää riisijutut. Tää arvio. No, musta oli hyvä, no ehkä 4/5. Mä sanoisin 1/5 jäällä ja maistui samalta. No niin. Tää on noita jauhetta kai. Niin, tää pitää tehdä itse. Tää on tämmöstä jelloa. Aa. Tosiaan sitten viimeinen herkku on tällainen hyytelöasia. Julle kaataa jauheen nyt tähän kulhoon. Nyt, kuten näette varmaan, niin rupeaa olla vähän semmoista imasta. Meidän do it yourself limalöllöjuoma on valmis. Tää näyttää räältä. Tääkin on niinku joku meloni. Tää on nyt selkeästi joku teema tässä. Maistamalla tätä meidän... Onko hyvä? Maistuu ihan vesi. Juodaan räkää. Siis okei. Okay. Se on oikeasti hyvää. Mut kuka ostaa ja tekee tommosen? Missä arvosana? Viis vai? 3/5, hauska tehdä. Mut kuka ostaa ja tekee tommosen? Se on ihan hyvää. Ei parasta. Kaikki herkut loppu siihen. Tosiaan kiitos tosi paljon Tokio Treatsille, kun lähetitte mulle tämän laatikon. Oli superhauskaa avata ja tuli paljon hyviä herkkuja ja ei niin hyviä herkkuja. Jos joku teistä kiinnostui tilaamaan Tokio Treatsin kuukausittain tulevan laatikon tai edes 1 kuukaudeksi, niin mä tosiaan linkkaan tuohon alas, mistä näitä voi tilata. Kuule, mikä oli sun lempiherkku? Toi tikut oli... Tää oli toisiksi paras sitten... Mun suosikit olivat nämä. Nämä olivat hyviä. Tosi hyviä. Tää oli ihan kuin joulukalenterisuklaata. Kyllä nämä kaikki tulee syötyä ehdottomasti.
Ja siis söpöpussi. Et avaa sitä, Juha, et avaa sitä. Haluatte jatkossakin nähdä lisää maisteluvideoita, niin ideoita voi laittaa kommentteihin tai yhteisöön tai vaikka Instagramiin. Kiitos, että tykkäsit tästä videosta ja se olisi ensi videoon. Moikka! Moikka!